Muista tän pistää päälle. Tää on se. Moi YouTube! Tää on nyt selvästi se Photoflow 12 vlogi. No ei oikein. Mä tapoin 12 vlog, liikkasin 2 kaverin naamat. ei mä Liikapa omasi. Joo, ei väliä. Mitä? Älä ota! Niina! Ota. En mä ota koppia siitä! Sä olet sen maahan rauhallisesti. Noin. Mä ajattelin, että se voisi olla mukaan. Älä mene sinne. Se on minun pyörä! Onko sulla pyörää täällä? Ei. Moi. Pyörällä. Olla jopolla. Et olla pinkillä jopolla. En mä tulossa kyytiin. Saiskohan tätä käytettyä? Ehkä pitäis niinku ensin kuitenkin. Mä oon virhatiellä. Ei mä voi. Onko se töitti? Kyllä ääni pitää tehdä itse. Mä vähän silti hirvittää se, että pystyykö mä pitää tätä kameraa tässä silleen? No. Kaasuajan. Suomeksi! Bro! Pitäisikö tää lähettää sitä Discordiin tota? Ei, se kääntyy! Ei nyt! Niin me ollaan menossa. Vaikka autoja. Sä saatit sanoa, jos tulee autoja takaa. Sä kuulostaa oikein hyvältä näin. Moi. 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 Halusin tässä vaiheessa sanoa, ettei kenellekään tämän videon aikana tullut vakavia vammoja. Pota. Tää toimii tänään. Ei se toimi näin! Ei se toimi näin, man! Tää on mun offroad vlog. Ei se toimi! Noniin. The last night vlog. Joo. Joo, mä laitan kun kompilaatio mun YouTube-kanavalla. Today we play now in the Päivä Cody Man! Päivä kuulimme. Let's go! Joo! Super sokerit se. Miten pitääkö mun sensuroida sun naama tai jotain? Pippuri vai mikä oli? Laitan mun sen aivan kohdalleen vaikka keskari. En oo laittanut! Mä laitan Springlockiin. En mä tiedä. Mä laitan Markiplier. Ja sitten yhtäkkiä. Hello everybody, my name is Markiplier. Sokerit set on. No niin, kuvaappa vähän. 1v1. Runner food. Hetkinen! Tää ei oo niinku se Bedwars, mä siinä elokuvassa. Just niin, runner food again. Look at the way. Look at the wheel. Oh, no. Miten tää on mahdollista? Oh. Mitä Oi. Se kuvaa sen koko video tolle. Mitä Joo. Laita se kuvaamaan vaikka tänne, jos me saadaan hullu klippi. Oota, anna mulle. Anna mulle, mä vaan revin sen sun käestä. Anna mulle mitä teet. Anna mulle. Anna mulle muna, koska potan on niin sinä? Veit. Oota, mä kävän katton potan shared history. Et sä löyä mitään Shared-historiasta. Niin, koska sä katsot DuckDuckGota, mikä on täydellinen Pornhubi. Se ei oo Oota normaalisti, ne olisi vähän huono jos se on pää. Se ei kuvaa. Haluatko te kuvaa tota? Ei noin! Mä näen sut. Mitä sä hommaat? Hyvä, nyt sä pidät sitä noin. Mitä mä tein? Hakkaamaan vaan, niin kuin minä hakkaan.
Moro! Ei! And now, the moment you have all been waiting for. The IRL Minecraft Manhunt. Me ollaan täällä jossain metsässä, missä mulla ei mitään haju. Mut silti tilatkaa sokelit sieltä. Mä menen tähän. Potapo! No. Potapo! What is the IRL? Potapo! The fuck does that mean? Sun pitää pyörää se ympärillä. Potapo! Mä en tiedä minne pitää mennä. Niin miten mä pääsen tästä pois nopea? Se oli niin lähellä, et sä päässyt siitä portista.